tekemään, että siinä on tietysti siinä on se, että saa varmistettua sen paikan sinne loppupäähän. Syy Ahosen huimiin hyppyihin löytyi hänen mukaansa uusista suksista, jotka hän sai Innsbruckiin. Nämä tuli vähän niin kuin lentomään MM-kisoja silmällä pitää ja sitten tuossa kun eilisiltana hypistelin, niin näytti sen verran hyviltä, että ajattelin, että tänään koitan tuon keskimmäisen hypyn, eli sen toisen harjoitushypyn, että koitan näitä. Ja sitten todennäköisesti palaan vanhaan, mutta ei tarvinnut palata vanhaan. Janne joutui tekemään ylipitkään karsintahyppynsä tasajalka-alastulon ja sai tuomareilta 16-16,5 pistettä. Suurennuslasin alla ollut norjalaistuomari Vidar Nybakken oli koko ajan samoilla linjoilla muiden kanssa. Tuomarikohu on saanut norjalaiset varpailleen. Vidar Nybakken poistui tuomaritornista lähes sanaakaan sanomatta. What do you think about Nils Livland's interview where he said that last season 6 competition was a wrong winner? I have not commented. Kameran ulkopuolisissa keskusteluissa norjalaiset vakuuttivat, ettei heidän opetusvideoissa hyökätä Ahosta vastaan, ainoastaan näytetään hänen ylipitkien hyppien tasajalka-alastuloja. Myös suomalaistuomari myöntää Ahosen tyylissä olevan toivomisen varaa. Kyllä Jannalta jotakin on puuttunut viime vuoden hypyistä vielä, että silmälento ei ole ollut ehkä niin hyvää vielä. Norjalaisten arvostelun kohteeksi joutunut Matti Hautamäki ei kohusta piittaa. Siinähän hyökkäilee, eipä tuo minun hirveästi vaikuta. Puhuvat sen kun puhuu. Tässä suomalaisten huomiset taisteluparit hyppyjä.